Hei, terve sinä siinä. Mä oon Tuomas, biologian opettaja ja luonto-opas, toimi nimellä Ninjo Santo Luontopalvelut. Ja ollaan täällä aika semmoisessa viihdyttävässä metsässä. Ja mä haluan kertoa teille muutamia asioita, mitä metsästä voi löytää ihan jokaiselle, ihan syötäväksi. Tässä aivan normaali kasvi, pihlaja. Tämä pihlajan verso maistuu aivan uskomattomalta. Mun yksi kaveri kuvasi tätä, tämä maistuu tryffeliltä. Mutta mulle tämä muistuttaa niinku Dr. Pepperin makuu tai marsipaania. Tosi tämmönen täyteläinen marsipaanin maku. Näillä mailla on niinku hyvä jatkaa makuseikkailuja luonnossa. Katsotaan mitä löydetään lisää. Okei, terve. Mikä kasvi teillä tulee ekana mieleen, kun te mietitte tätä valkoista kukkaa keväisin? Niin moni varmaan alkaa heti miettiä, että se on varmasti valkopuokko. Katsokaapa tätä kaveria. Tää on niinku mitä ehkä yleisin kasvi, mitä ihmiset tietää ja mitä ihmiset myös syö. Niin tää on meille kaikille tuttu ketunleipä eli käenkaali. Tää ja tämmönen niinku mukavan pikantti, vähän hapokas maku jokaisessa lehdessä, mitä syö. Tässä on nyt se, että miltä se näyttää, kun ne kukkii. Niillä on tämmöiset söpöt, valkoiset kukat, jotka aina sulkeutuu öisin ja avautuu päivisin. Koska silloinhan ne pystyy houkuttelemaan pölyttäjiä, eli kaikki pörriäisiä, kaikki mehiläisiä ja muita pölyttäjähyönteisiä, jotka sitten siirtyy aina kukasta kukkaa ja levittää sitten siitä pölyä toisiinsa, jotta sitten saadaan näitä käenkaalin siemeniä, jotta sitten saadaan taas kasvattua ensi vuonna. Oi, tää sopii salaattiin niin hyvin osana Mike. Muohenputkia ja poimulehtiä ja vähän rukolaa ja kaikkea, niin oikein pikantti maku. Hei, terve! Nyt me ollaan päässyt tällaiselle ruovikkoalueelle, josta kuulettekin ehkä tätä lintujen laulua, miten ne säksettelee näin keväisin. Sitten tässä jotain kaksi aivan uskomatonta kasvia. Yksi, joka on aivan kaikille tuttu. Rentu ruusu, eli maitohorsma. Niin tää sopii just tällaisena nuorena äärettömän hyvin kaikkiin niinku villivihannesalaatteihin tai osana ruokia. Mä kans kerran tein viime kesänä perunamuusi, jossa oli mulla mukana maitohorsmaa. Voitko kuvitella? Lisäksi sä huomaat tässä tämmösen pienen kasvin alun. Tästä kasvaa loppukesänä tosi iso semmonen 1,5-metrinen möhkö. Ja tääkin on meille kaikille aika monelle tuttu mesiangervo, jolla on tosi semmonen ominainen tuoksu. Tästä tuoksut tunnistaa aina. On vaikeasta sitä tavallaan teille kuvailla. Mutta tää sisältää samoja aineita, mitä sisältää aspiriini. Eli hyvällä säkällä. Tässäkin voisi vaan itselleen keitellä teetä, jos olisi vähän päänsärkyä. Sitten kolmantena, no kaikki kasvaa tässä ihan vierekkäin, niin täällä on tämmönen keltainen, kaunis, kuitenkin suhteellisen isokukkainen kasvi nimeltään rentukka, joka just tälleen alkukesästä ja loppukeväästä alkaa kukkia meidän iloksemme nimenomaan tällaisilla vähän kosteimmilla alueilla. Ja nämä on tällaisia, jotka jotenkin aina ilahduttaa, kun niitä alkaa nähdä ja sit se jotenkin aina tavallaan toivottaa tervetulleeksi kesän. Hyvää kesää sinnekin.